Orrai ja tervetuloa tänne amnesian ihmeelliseen pimeelliseen maailmaan. Orrai, tätä ihme ääni kuuluu. Ei, tässä on hämähäkki tossa. Orrai. Joo, viimeksi jätin tähän johonkin tonne mestoille ihmettelee, mitäs täällä niin on hävinnyt. Ja meiltä puuttuu vissin porakone. Tuli tonne kommentteihin informationia, että tarvitset poran, että sä toven auki. Tai jonkun auki. Ja sit täällä on hämähäkki, joka syö meidät kohta. Alright. Ja meillä ei muuten öljyä, et semmonen juttu. Tää voi olla vähän pimeetä silleen, että ei mitään. Se on jossain tää tynnyreiden takana. Ihan selkeesti. Ei oo mitään siellä. Ei oo mitään. Katossa mitään ei oo sielläkään. Siinä on vähän tommosia kokviilejä. Oh, katokaa! Hämähäkki tulee sieltä. Sitä ovikin vähän jännitti, semmonen hirveä hämähäkki. Pistää ovi alki, niin se on tossa noin. Joo, tuolla olisi mesta. Tarvitaan porraa siihen semmoiseen tynnyriin. Saadaan sieltä aineita. Mistäs me porraa löydetään? Ollaan niinku storakessa, niin vois vähän luulla, että se olisi täällä jossain tää storakessa. Mutta kun ei löydy, niin ei löydy. Käydäänkö kattoo, mitä täältä löytyy? Hetkinen, täällä on joku tämmönen sivukujakin. Haluatko käyttää? En mä tiedä, mutta tää onkin ovi tämmönen, mikä aukeaa hätäisesti. Käytinkö me tää? Ei varmaan olla käyty, täällä on mitään hirveen pimeätä. Joo, ei olla käyty täällä. Siellä löytyy tinderboksi. Öljy vois löytyä. Tuo jotain valoa tuonne. Mikäs paikka siellä on? Joku mesta. Rät. Sieltä ei löytynyt muuta. Onko täällä ketään kotona? Täällä on valoa. Ovikin paukotettu rikki. Joku on riehunut. Hypätäänkö sitä tuonne seitteen? Se niinku samalla kuin Minecraftissa. Seitit hidastaa meininkiä. Joo, hyvä. Tää onkin valkoinen paikka tänään. You better leave the miners alone to avoid conflict. Huh? And why is that? They are not exactly volunteer workers, if you understand what I mean. I understand. No. Orjia. Aha, tää on selkeästi kuin ansa. Ei se ole. Okei. Tinderboxi rupes löytyy. Se oli. Ku hirveä ääni kuultas. Ku naksahdus. Okei. Joo, ei mennä tonne vielä. Tutkitaan tästä eikä nää reunat, onko tää meille öljy. Mä luulen, että ei oo täällä joku mesta. Käydään tää. Joo. Kohta tapahtuu hirveitä. No ei nyt helveti. Just joo. Näette alla, jos on jotain semmoista tärkeää, niin minä saastana. Pistän kahvikoneeseen. Meidän sanot kaljakoneeseen, mutta ei tällä kertaa ole kaljaa mukana. Kalit on kaupassa. Hirveen kallista kaljaa. Pitäisi jostain Virosta käydä hakemassa semmoinen kuorma-autollinen kalja ja maksaa joku helvetti 9 euroa lava. Suomessa on 23,58 € lava, helvetti. 100% niistä on veroja. Right. Aha! Okei, tässä on tämmönen homma. Tänne pitää näköjään rakentaa joku tämmönen torni. Tehdään siis pisan kalteva torni. No, se on ihan hyvä siinä. Toi menee tuohon. Noinikkä. Pistetään tämmöstä tuohon vähän. Tonne uppista keikkaa. Tuohon tähän rappunen, noi. Oltiin sen päällä, kun nostettiin olla aika supermies näköjään. Pistää toi tohon, noin, niin päästään ylöspäin. Ottaa tosta, noin, pistää se tuonne, noin.
Sit voi hyppiä silleen niinku rappusiin pitkin ylös. Sitten pistää toi tonne. Se on varmaan ihan hyvä siinä. Hypätään tohon noin. Otetaan tuo tynnyri mukaan. Noin. Mahtavaa. Siihen niin. Jokohan me päästäis tonne ylös? Ei varmaan päästä. Ollaan jumissa. Älähän mene mihinkään. Ei päästä vielä. Okei. Eikö päästäkö? Tässä kun hypätään, niin kuolaan. Ei se kuoltu. Okei, pistäis tonne vielä. Tolle ei yksi. Sinne meni piiloon. Pistään toinenkin. Siellä on. Tohon noin. Pistään tää tohon. Tuohon. Kerran hakee toinen tynnyri. Tosta jos päästään tänne ylös vielä näin joskus tälleen kivasti näin. Siihen niin. Saisko tuon viereen vielä yhden? Sais vähän pistää silleen paremmin näitä. No. No, nyt jääti jumi. Ei se jääty. Pysy siinä, älä kaadu. Kiitos. Thank you. Okei, toi näyttää aika hyvältä. Otetaan tosta yks, oho. Yks laatikko. Heitetään tää laatikko johonkin. Tuohon noin, katsotaan päästäkö me tonne ylös. Okei, sit on päällä vielä. Hui hitto. Nice. Näin se käy, tsiikatkaa hyvän näköinen torni on. Nyt tulee joku morro. Moro täältä vaan saatana päälle. Antaa joku secret area. Joo, kunnon secretti. Huhhuh, nyt otetaan kahmisen kunniaksi. Very nice. Löytyisiköhän täältä porraakone? Ei, mut hirveesti kaikkea namnamia. Nam nam nam. Siikatkaa. Öljyä. Joo, vielä tämmösi iso öljy, vähän siisti. Fucking nice. Noni. Kannatti kikkailla. Nyt kun päästään vielä alas hengissä, niin kaikki on hyvin. Sale joku hirveä triggeri toi noja. Mennään takaisin alas, niin kuolaan. Ei se kuoltu. Vähän cool. Ei se nyt ihan turha paikka ollutkaan. Toivottavasti täältä ei muuta löydy. Niitä minä lähden pois nyt. Joo. Very nice. Moi näin tänne näin katsoa, onks tääkin tää kipoi uhkeleet. Niinku vastaan tuleeko. Täältä voisi tulla Mario vastaan. Tai sit tulee pimeys vastaan. Eilen muuten tuli Abyss-niminen leffa. No tiukka leffa taas. Ihan perseestä. No ei se ollu, se on ihan... Kyllä se kattoo. Syvyys. Hui hitto tuolla valo. Otan nämä näin mukaan. Kaikki mukaan. No eilta. Kestäis liikaa kaupunia kikkailee. Okei. Mitäs täältä löytyy? Onko täällä mitään? Täällä on laatikoita. Onko laatikoiden sijassa mitään erikoisuutta? Oh, pistä tuohon valoon. Tsekatkaa. Wow. Tuo valo täällä. Tuolla jotain öljyä. Ei ollut muuta. Mennään tänne. Pistä tuohonkin valon. Joo, vähän siistiä. Ei varmaan ikinä tule näkemään tota lampua enää, mutta... Ei se haittaa. Se ei meitä haittaa. Joo, missä se save pointti oli? Tuolla ylhäällä. Olisiko täällä jotain bonuksia? Ei loista tuolla selkeästi tuon alla jotain. Ihan salella jotain täällä. Kyllä oli siellä öljyä. Vielä largeöljy. Vähän siistiä. Mennäänkö uimaan? Ei mennä uimaan. Mitenkäs mä tuon ylös päästään? Tuommoista löytyy. Mitenkö me päästään sen ylös? Aha. Leikitään taas. Just niin. Leikitään näillä. Älä mene sinne saakka. Tohon noin. Siinä kun pysyn, niin... No. Tää on tämmönen... Stacking-peli tänään.
Vai mikä se yhden pelin nimi oli? Ai niin, Imut joku uuden peli. Joku Slender vai mikä se oli? Se on kuulemma hassu peli. Se on joku semmoinen kiva pikkunen. Siinä jotain tapahtuu, en tiedä mitä testaa joskus. Varmaan tää ponee tulee päälle tässä. Sitten rupee fakittaa ja räjätetään maapalloa. Näin. Menepä nyt silleen niinku oikein päin tälle. Joo, silleen kiva. Joo, Slender. Ilmainen peli. Vielä kaiken lisäksi. Ne on nyt parhaita pelejä. Siihen. Noin. Päästäkö jo ylös? Noin varmaan päästä. Joku 6 kilsaa me matkaa. Joo. Tää on erittäin hienoa. Tää tämmönen saatana stäkkäily. Mä oon aina tykännyt näistä. Tulee toi Justin mieleen. Siinä oli heti alussa tommonen hirveä stäkkäilyjuttu. Tai eihän siinä ollut pakko stäkkäillä, mutta jos halus stäkkäillä, niin sit stäkkäillä. Siinähän voi vääntää se vivu vaan alaspäin, niin lähtee jätkät sydämestä tai rinnasta ja jotain. Päästäkö jo? Kokeillaan. Joo, päästiin. Pistää saveä tohon noin ja ottaa kahvia sen kunniaksi. Okei, nyt pitää näköjään leikkiä tasohyppely. Räätän, tämäpä on näköjään vaikeeta. No, mikäs vipu tää on, kun se on monen vedät vivusta, niin maa lähtee alta. Kokeillaanko? Joo, kokeillaan. Nothing happens. Okei. Tapahtui se jotain. Hypättiin alas, kuoltiin. Ees kuoltu. Häh? Kuoltiin. Okei. Se on tommonen. Vähän cool. Okei. Se meni sinne alakertaan. What the hell? Hän se tulee ylös takaisin. Nyt on semmonen kunnon hyppy. No, hyvä mies. Onko tää nainen, minä tiedän. Aha, se menee alas. Voi Jeesus. Okei, okay, pitää näköjään olla nopea. Pippu vedetään. Hypätään tosta tonne noin noin. Ja tosta tonne noin. Sitten mennään tänne näin. Roger that ja Oscar Mike. Tätä. Oh yeah. Musta vähän tuntuu, että mä olisin niinku skipannut jotain, mutta en minä tiedä. Varmaan täältä joku jutska löydetään ja sillain. Mä ainakin toivon, että me löydetään täältä jotain tarpeellista. Esimerkiksi semmonen porakone jostain. Saadaan jotain auki tuolta noin. Mikäs täällä on? Tää on lappuja. Kaikkea kivaa. Nom nomi. Nom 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 nom. Joo, hyvä. Mitä siinä lukee? Mining operations have been moving along very well. We completely cleared the main chamber and okay. Finished setting up the lift system for moving workers. We outfitted all of our miners in the state-of-the-art gas masks, and this seems to have helped immensely. Despite the hazardous nature of our operation here, we managed this tremendous feat in an extremely short amount of time, while only suffering one casualty. Oh. This is a vast improvement from our previous effort. Note, I have set up a small cache of supplies in the crates at the bottom of the central chamber. Okay. But all usable tools are being moved into the deepest section of the mine. Ooh. Where all of the digging and drilling is actually taking place. Elikkä meidän pitää mennä to the deepest sections of the mine. Siellä on vissiin drilli ja pilli ja kaiken näköistä villiä juttu. Alright. Kuulostaa kohtalokkaalta. Mikäs täällä on? Siellä on hyvin pimeä paikka ja mennä sinne. Tuosta päästään ylöspäin tonne jonnekin. Mennään katsoa sieltä meininki. Joo! Onks meillä öljyä? Oha, meillä jonkun verran. Onko täällä jotain kivaa? Joo, täällä on tämmönen pimeä reikä, joka muuttuu koko ajan pikkasen ahtaamaksi. Ahdistava paikka on tämä kyllä joo. Ja sitten tuli tämmönen hirveä risteys. Minnekään päin mennään vasemmalle tänään. Oh, no loppuu öljy.
Alright. Onko täällä mitään? Ei oo. Hui. Sieltä punaista toi lattia. Mennä kattoo. Mikä se oli, kun ukkeli lepää sen punaisen jutun päällä. Mites menee? Onks kaikki ihan okei? Ei varmaan oo. Mitä sä oot täällä tehnyt? Saanko sun haku? Onko se niinku kivihakku? Eikö se ole rautahakku? Minä voisin tommosen timanttihaku ottaa. Ei ota. Mennään tänne. Joo, täältä päästään alaspäin. Vähän kuolaan kohta. Kohta oli kuin mörkö vastaan. Joo, siellä on rappusten alapäässä kuin mörkö. Ihan selkeä. Ei ollut ketään siellä. Vähän siisti. Okei, nyt tää on tämmöstä kaasu. Missä sen linnut on? Kanarian linnut vai miten ne oli semmosia lintuja, jotka niinku haastaa kaasua ja sit kun ne kuolee, niin kaikki kuolee. Alright. Ei näy lintuja. Elikkä tää on ihan safe to play. Tätä. Voidaan niinku leikki lanternin tälleen, ei räjähdä mitään. Joo, hyvä. Nyt kuuluu jotain ääni. Tossa on muuta porakone tossa lattia. Se on niinku triggeri porakone. Siitä ku... Joo, tehdään tämmönen juttu tää. Tämmönen barrikaadi, jos ette ole joku mörkö, niin... Se rupee ihmettelemään, että mikäs tuo jutska tossa on. Se on semmonen, että siitä ei tulla läpi. Tohon noin pistää vielä jotenkin dollei. Dostodadaa noin. Otetaan toi tosta noin. Pistää se tohon. No, ja sit tota barreli tosta noin. Nää on hyvin isoja tämmösiä, pistää vaan tohon. Siihen, niin. Ja sale tulee jostain tuolta noin ja me ollaan ihan kusassa sen jälkeen. Se voi olla aika hyvä juttu sen jälkeen. Joo, tää on semmonen näköeste tähän näin. Noin. Tuohon nyt jää tonne pikkunen on. Ole, mut se ei haittaa. Sieltä voidaan päästä sitten karkuun joskus. Ensi vuosisadalla. Mitähän se latas? Tosta otetaan tommonen. Tää on niinku niin selkeä triggeripaikka. Kyllä mä katsottiin enää. Mä oon pelannut tätä jonkun verran. Tuohon noin vielä. Täältä löytyy tynnyri. Tai sit sieltä tulee joku Mario Kartin kanssa ja jysäyttää vaan tosta läpi. Vähän kuin olisi hienoa. Otetaan toi tuolta. Toi menee paremmin tuohon. Tää on kuin Tetristä pelais. Pistää yhtään väärän kohta, niin kaikki räjätään. Noin. Menisikö tuohon parleri? Parleri. Joo, hyvä. Tynnyri tohon väliin. Joo. Noin. Sitten kyllä vähän näkyy tossa läpi. Pistetään tuo tonne ihan päälle. No! Oh shit. My plan. Foiled. Ja siihen meni öljykin ihan hitosti. Olis voinut pistää öljyn pois. No ihan, että... Pistään toi vaan tohon noin. Noin. No, toi on hyvä. Toi on erittäin hyvä. Otetaan tuot öljylampuun. Noin. Sit hiplataan. Mä oon vähän pettynyt. Ei tullut ketään vastaan. Mitä on tämä? Ei tää ruuparit on. What the hell? No, se oli niinku niin selkeä triggeripaikka, ettei ketään tullut. No, mennään tänne näin katsoa, jos se tulisi täältä jostain. Tuleeko sinä täältä? Ei tuu. No. No ei mitään, mennään tänne näin. Joo. Sopii mulle. Nice. Nyt se on tossa rappusten yläpäässä ihan selkeä.
Alma tulee käymään kylässä ja sit juostaa. Hei joo, onko tää ukko lähtenyt kiitää täältä? Oh, mikä se on mennyt? Lähtenyt lääkäriin. Lähtenyt veksi. Hakemaan vähän vemppaa. Nyt ei jaksa, mulla on sormi kipeä. Ootsä tulee vastaan tuota? Sain 5 viikkoa VMTL. Hyvä juttu. Good for you. Missä kaikki örkit on? Kaikki vemppaamassa. Jumakkaata. Hirveetä tissiposki. Ei saatana. No mennään me yläkertaan. Tuuppa tänne. Joo. Nice. Tule nyt. Ei tässä mitään. Tuolla on tommoista. Otapa ne. Ja miss mun crosshairi on taas hävinnyt? Perskeles. Pistähän sen takaisin. Options. Show crosshair. Okay. Back to game. En tiedä miksi menee aina pois toi crosshair, mutta en minä tiedä. Onko tää joku tullut vastaan? Ei joku kukaan tää. Ei hitto. Oh crap. Nyt vähän jännittää. Ei perse. Jos me kuollaan, niin pitääkö mennäkään hakea kaikki uudestaan? Oh shit. Nyt tota tarkkana kuin porkkana. Okei. Okay. Yes sir. Ja tästä tiputaan tonne alas, niin sit on kaikki hyvin. Nyt seivataan. No näit mennään alaspäin. Otti vähän damakkeja ja mennään tänne. Nyt meillä on pora. Minkä me sitä poraa tarvittiin? Jokin seinään. Tai jokin. Täällä on pimeys tässä vastassa. Joo, hyvä. Pimeys on valoa nopeampi. Oho, nyt on hirveä musiikki tää. Ei mitään, pistää kovemmalle. Joo, ei tää ketään. Ei muuten näkynyt yhtään mineri. Kaikki oli jossain kahvitauolla. Hirveesti sanoin, että älä häiritte niitä. Ne voi tuikka turpaa, mutta ei pysä ketään ollut. Minä olin siellä ihan yksinään. Siellä oli yksi jätkä niin kuin nukkumassa jossain verilammikossa. Ja sit kun minä poran löysin, niin se lähti karkuun. Oliks tää mitään? Ei. Joo, tänne mennään. Niin se tarvittiin siihen, niin seivataan tässä vielä uudestaan. Niin ei tarvitse hirveän kaukaa juosta. Nyt mennään tänne alakertaan. Mennäänkin sitten asidia. Vai mitä se olikaan? Ui, nyt joku kävelee taas yläkerrassa. Vähän jännittää. Vähän jännittää niin kuin näin paljon. Oh no. Oh no. Joo, hyvä. Täällä oli acid. Vedetään siihen drillillä. Siinä pyörii, tulee reikä. Joo, jos pistetään toimiasehän päälle alle. Cannot use. Ei pysty käyttämään, hienoa. En mä haluskaan käyttää. Eiku siinä tuli tämmönen. No, siinä menee kaasuu, mitä toi tommoista asidi, nyt mennään karkuun. Juu, nyt kuului ääni. Vähän rupesi jännittää. Jos varmaan näette. Kuului semmonen jännä ääni tuolta noin. Joo, jossain joku örkki jossain, en mä tiedä. Jos vaikka seivataan. Mitä me sit pitää? Meillä on nyt asidi. Mikä sitä tarvitaan? En muista. Luetaan vähän journalia. Notes. Nope. Diarrhea. Mining operations. Ai niin, siellä on se prisoner jossain persiessä. Missähän päin se on? Jossain täällä. Mennään tänne yläkertaan. Missä se ökkipökki on? Tää on tää ritarimies. Missähän se oli toi?
Yksi Jorma. Hirveen musiikki kuuluu, mutta kukaan ei ole kylästänä. Oliks täällä näin? Eikö tää oli vaan tämmönen varasto? Terve. Mis? Oh, äijä oikein hakee kypärä takaisin. Hei, tästä on. Siihen pistää läjäkkiä. Okei, täällä oli tää paikka. Mikä paikka täällä oli? Missähän se oli se vankila? Oliks täällä? Jumakautta, kun pimeät, en näy mitään. Dunkeni, käydä katsoa, oliks siellä. Joo, kohta voitais pistää episode purkkiin. Jos ei löydetä sitä niin saman tien. Joo, nyt se epä. Joo, tää se oli hieno. Ei, kuoliks tää? Tuolla oli joku paikka kyllä. Täällä muistakseni Prison West Wing. Käydä katsoa sieltä. Jossain se oli semmonen ukkeli jossain piilus. Viidakos. Alright. Jeesus. Siinä heiluu köysi. Oli kyllä aika jännä toi äskenen. Hirveen musiikki kuulu, mut ketään ei näkynyt. Ne on niinku semmosii ahdistusmusiikkeja vaan. Nyt tulee mörkö vastaan niinku tu. Sitten ei tulko kettään. No hei, se meitä haittaa vissiin. Ois vaan hienoa olla vähän sinne niinku, ai vitsi, mitä mä nyt teen? Minä tänne torture roomiin. Torttu huoneeseen. Sieltä vähän pulla pitkoa ja kahvia. Ja katsotaan, kun jotain tapahtuu. Right. Joo, täällä oli jossain. Siinä on se rotta. Joo, tää on tämmönen. Meidän kaveri täältä menee kartakuun. Joo, annetaan se mennä sinne. Jeps. Niin se oli tuolla jossain täällä. Onks tää vasemmalla? Täällä oli joo. Siihen pistää happohyökkäys. Tum, hello. Kukas täällä on, pistä ovi kiinni? Terve. Some kind of lever. Ei kun katso, mä löysin tämmösen. Huispauksen SM-kilpailut. Ja SM ei nyt Suomen mestaruus. Oh shit. Siinä on sulle. Siivoon tää paikka. Okei, joku leveri. Jumakaan, en varmaan revi tosta, sun lähtee pää irti ihan selkeä. Okei, tää näyttää pahalta. Tää on suoraan Justinesta. Saatasko tonne tää väliin? Tuohon, tuolla ei vähän väännetään. Näin päin, perskeles menee nyt siihen, niin ukkeli on edes vähän se. Olisiko tää jotain laatikoita? Mitäs nää on? Pistää siihen vähän tommoista pleittiä tuohon chestin päälle, niin joo. Ehkä se selvii tosta hengissä. Taisi nyt kaatua koko peli ihan saleen. No, jotain tapahtuu, pistää toi köysi vielä siihen. Ei pistä. Joo, pistä toi luuta tohon. Tää on aika hyvä tossa toi luuta. Noin, pistä sitä nurkkaan piiloon. Okei, nyt kokeillaan. Ootsä valmis? Katsotaan vielä, että se menee siellä. Joo, siihen osu. Katsotaan, mitä käy. Ei kun ylöspäin. Katsokaa. Uppista keikkaa. What have I done? Oh no, mitä minä tein? Pyöryin. Nyt ollaan jossain hirveässä paikassa. Alright. Puh! Siihen tuli eski ja painetaan nappia, kun nähdään seuraavassa jaksossa silleen jotenkin päin. Käydään katsomaan, mitä tuo tapahtuu tuolla hirveän vihreässä paikassa. Alright. Näin siellä päin.